Moikka moi ja tervetuloa taas uuden kalenterilukun pariin! Tällä kertaa me leipastaan glögginjuustokakku. Ja mun on pakko ihan tässä kohtaa sanoa, että mä en ole koskaan ennen tehnyt glögginjuustokakkuu tai ylipäätänsä mitään juustokakkua, joten katsotaan nyt mitä tästä tulee. Ja jännittää ainakin ihan kamalasti, mutta ei kai siinä mitään muuta kuin pitäis vaan ruveta tekemään ja näin, että meillä on tosiaan tulossa vieraitakin, niin he pääsevät sitten sopivasti niin kuin tähän niin kuin maistajan rooliin, että onnistuiko se sitten ylipäätänsä vai ei. Mutta mulla on tässä näin nyt sitten ihka ensimmäinen. Vai mikä essukohan tämä nyt on. Ja tämän minä olen saanut viime vuonna yhdeltä seuraajalta. Kiitoksia hänelle, koska nyt mulla on vihdoin ja viimein siis tämmönen, mikä vähän nyt suojaa vaatetta, kun ruvetaan leipomaan ja näin. Mikä se kivempaa. Kiitoksia kauheasti hänelle, kun lähetti tämän minulla joululahjana viime vuonna, jos joku sattuu vielä muistamaan. Kun viime vuonna, siis viime kalenterissa, oli siis, että seuraajat lähetti mulle joululahjoja. Kiitoksin vielä tässä kohtaa kaikille, jotka lähetti mulle, että kaikista on ollut todella iloa ja näin. Ja nyt varsinkin, kun mä saan vielä niin kuin testata tätä. Tää on tosiaan nyt ensimmäinen kerta, kun mä oikeesti testaan tätä, koska mä en kauheasti ole nyt sillä lailla isommin leipassut. Niin mä ajattelin, että mikä sen kivempaa kuin vähän niinku vuosipäivän kunniaksi tai näin, että kun viime kalenterissa sain tämän, niin mikä sen kivempaa kuin tässä kalenterissa käytän tätä. Mutta pikemmittä puhetta, lähdetään touhumaan. Thank you.
niin, nyt on kakku sitten ollut tuolla jääkaapissa yön ylitte. Ja mun on pakko sanoa, että mä vähän pelkäsin sitä, että mitäköhän siitä mahtaa tulla, koska siinä tekovaiheessa niin tajusin, että ainekset on 24 senttiseen vuokaan niin kuin suunniteltu. Ja meidän vuoka on semmonen ilmeisesti 28 senttinen. Mutta en antanut periksi. Muutamat kirosanat kyllä lenteli. Niin kun mä ajattelin, että nyt tää feilaa ihan täysin. Mutta tiedättekö mitä? Ei feilannut. No siis, ei siitä tullut ehkä niin semmonen muhkee, siis tiedättekö korkea ja tämmöinen näin. Että tää on aika tämmönen ohuehko, mutta mä mielestäni pelastin sen nyt tämmöisellä kivalla koristelulla sun muuta. Että tässä tuli tämmönen piparinklöki juustokakku. Elikäs. Käs tässä. Siis mä olen niin tyytyväinen tähän näin. En ole vielä tietenkään maistanut, joten täytyy toivoa, että maku on hyvä. Että ensimmäinen juustokakku, tai siis pipariklöki juustokakku, mutta ylipäätänsä juustokakku ikinä, mitä mä olen leipassut. Joten katsotaan, mitä tästä nyt sitten tulee. Eli mä koristelin tämän muutamalla piparilla ja vähän tämmöisellä piparirouheella, että saadaan tästä tämmönen joulunen sun muuta. Mutta me so happy, tästä tuli oikein hyvä. Ja hei, mä pistän ton reseptin linkkinä tonne kuvaukseen, että jos joku muu haluaa kokeilla tätä samaista ohjetta, niin tosiaan resepti löytyy sit sieltä kuvauksesta oikein helpolla tavalla. Et mä en nyt tähän videoon ajatellut sillain laittaa mitään noita työvaiheita sen ihmeemmin, että varsinkin kun mun mielestä sieltä jäi muutamat kuvaamattakin, koska tää oli niin jännittävää. Mutta täytyy toivoa, että maku ainakin olisi tosi hyvä sitten, kun päästään iskemään tähän käsiksi, kun meille tulee vieraita. Pääsevät oikein testaamaan, makutestaajiksi. Mutta ei mitään, kiitoksia kauheasti, kun olitte taas mukana tässä video, tai siis tässä kalenteriluukussa. Me nähdään taas huomisen luukun parissa. Se olisi moi moi!